Mulle on puhuttu tavoitteista oikeastaan ihan pienestä asti. Urheilijoillahan aina on jotain tavoitteita. Ja tavoitteet on ollut myös iso osa mun elämää. Mutta tavoitteista ei oikeastaan koskaan sanottu sitä, että miten ne pitää asettaa tai mikä siinä tavoitteessa on tärkeää tai ylipäänsä, että miksi niitä tavoitteita asetetaan. Totta kai se on itsestään selvää, että niihin pyritään ja se on se päämäärä. Mutta miten tavoitteet oikeasti tulisi asettaa niin, että niitä olisi parhaiten ja eniten hyötyä? No mua rupesi kiinnostaa toi aihe jokunen vuosi takaperin ja mä rupesin lukea kirjoja tavoitteen asettamisesta ylipäänsä siitä aiheesta, että miten sä saavutat tavoitteet parhaiten. Mä rupesin asettaa tavoitteita urheiluun ja sen lisäksi myös urheilun ulkopuolelle, elämän ihan joka eri osa-alueelle. Että yksi parhaista esimerkkeistä tuli nimenomaan kirjojen lukemisesta. Mä innostuin kirjojen lukemisesta tossa jokunen vuosi takaperin ja mä asetin semmoisen tavoitteen, että mä haluan lukea 30 kirjaa vuoden aikana. Ja mä en ole sitä ennen lukenut hirveästi kirjoja, ehkä semmoinen vajaa 10 mun koko elämäni aikana. Ja mä kerroin sit mun kavereille, nehän vaan nauroi siitä, koska ne ei uskonut muuhun, että mä pystyisin mitenkään lukea 30 kirjaa vuoden aikana. 3 asiaa, mitkä on tärkeitä, kun sä asetat itsellesi tavoitteen. Ensimmäinen asia, tavoitteen pitää olla yksinkertainen ja mitattavissa oleva. Mä aina sanonkin ihmiselle, että 5-vuotiaan pienen lapsen pitää ymmärtää ja osata määritellä, ootko sä saavuttanut sun tavoitteen vai et. Jos se ei ole niin yksinkertainen, niin se ei ole yksinkertaisesti hyvä tavoite. Joten yksinkertainen ja mitattavissa oleva, jotta sä myös pysyt perillä, että missä vaiheessa oot sen saavuttamisessa. Toinen asia, kirjoita tavoite ylös. Mä jopa menin niin pitkälle, että mä tein semmoisen kuvan, missä oli kasa kirjoja, ja mä tein siitä mun tietokoneen taustakuvan. Ja aina kun mä avasin tietokoneen, niin se muistutti mun tavoitteesta. Todella hyvä keino pitää mielessä sun tavoitteet. Ja 3. asia, tavoitteelle pitää olla joku aikaraja, eli deadline. Kyllä varmaan kaikki tiedätte, että jos on töissä tai koulussa joku deadline, niin viimeisenä iltana tai edellisenä päivinä ollaan aika ahkeria. Se auttaa myös tavoitteen asettamisessa tosi paljon. No, vuoden kuluttua, kun mä rupesin laskemaan monta kirjaa mä olin lukenut vuoden aikana, mulle selvisi itsellekin aika yllätykseksi, että mä olin lukenut 80 kirjaa vuoden aikana. Se oli itselle tosi kova juttu ja antoi tosi paljon uskoa ja voimaa siihen, että kun ja jos saa asettaa tavoitteet oikein, ne oikeasti auttaa.